Elikkä se on sit vitosjakson paikka. Ollaan Oreburgin salilla. Kivityyppi luvassa ja tähän tällään erittäin vaikea puzzle, että kävelet vaan suoraan, niin se on siinä. Saa nää tietysti kiertääkin tuolta, mutta nää kaikki tipahtaa yhdestä Turtwigilla, niin kyllä mä nää kaikki hakkaan. Ja niin kuin viime jaksosta oppi just Razor Leafin, niin tää vie oikeastaan kaikki tän salin Pokemonit yhdestä. Ei näillä ole mitään jako, vaikka tuon fyysisen tyypin isku. Ja aloitettiin vielä niinku kritikalli tähän, että varma kuolema keuduttiin Levisseinille. Ja äijä lähtee kerää palasiin. Käärittiin 200 ja jatketaan suoraan. Toka matsi. Ja tää kaveri täytyy muka voittaa, että pääsee tän pääsee haastaa sen johtajamme, että kyllä ton voi kiertääkin, että hän valehtelee. Ja Quick Love aloitus, vaikkei sitä tarvitakaan, ja lehet silpoo tonkin keuduutin osiksi tänne Lego-laatikkoon. Se on kuolema. Täältä tulee hyvin expaa, mut ei tullut toivottu kehitystä täällä salilla. Siis sitä Turtwig ei kehittynyt seuraavaan muotoon. Sitten sieltä tulee Onyxi, mutta menee Huti. Razor Leaf siis. Onyxi ei mene Huti. Immas taas vähän HP takaisin. Ja se tippuu yhdestä ja saadaan HP täysille. Ei tarvitse käydä hiilaamassa tässä välisentterissä. 15 levelinen, 3 leveliä puuttuu, et kehittyy toiseksi muodoksi. Ja hän on voitettu ja jäljellä on Rourke, salipäällikkö. Selittää, että se on tosi kova kivikouluttaja ja tossa tuetaan tosi eppiin kutskene tohon. Et tälläkin on kunnon disco style, vetäsee tolle oikein kunnolla afro enää puuttuu. Tälläkin kaverilla on Geodude. Ja salijohtajalla on omat tällään taistelumusiikki. Tää on tosi hauskaa kuunneltavaa. Hieno kuuloin. Razor Leaf porautuu Geodudin päähän ja sit räjähtää. Sinne meni. Seuraavaksi on vuorossa Onyx. Mä luulin, että mä olisin saanut tän yhdellä absorbilla. Kun mä muistin, että Onyx on nopeampi, niin mä rupesin käyttämään Absorbia, mutta se tekee kaikkea, mikä ei tee lämää. Että se kuolee yhdessä. Se heitti Stealth Rockit. Ne lojuu tossa maassa, ja jos mä vaihtelen Pokemoneen, niin se tekee aina kivityypin damakea siihen. Jos mä esimerkiksi vaihan kassikotkan tähän, niin se ottais super-effektis damakea, sit lähtis joku vähän alle puolet. Että jos on vaikka kaksinkin, tai niinku nelinkertainen superin, niin lähtee puolet HP. Sitten jos Charizardin heittäis tähän, niin sit lähtis puolet heti suoraan. Niin tässä nyt tuli vähän feilattua tän Absorbin kanssa, kun olisin pistänyt vaan suoraan Razor Leafin, niin se olisi kaatunut. Mutta käytämä näinkin, ei se tehnyt minua kuin huimat 5 damakea. Ja sitten Rourken valttikortti on luvassa. Fossiilipokemoni. Tällaisen voi löytää sieltä, kun menee kaivelemaan maan alle, niin sieltä voi löytää fossiilin. Sitten se pystyy herättämään täällä kaupungin museossa. Ja hän sanoi, että aiotko voittaa tämän niin kuin edelliset? No kyllä aion. Pää irti vaan. Ja leiri. Tämähän on Jaskan käynyt opettamassa tälle kuvat taktiikat. Ei olisi kannattanut luottaa miehen. Nyt tämän Granidos kaatuu yhdestä. Se on voitto meille. 300 expaa sieltä tuli ja ihmettelee, että miten sen boostitut Pokemonit voi hävitä. Noisin saa kuin haksaa. Ja nyt se itkee tossa, että hävis koulut täällä, jolla ei ole yhtään merkkejä. Ja saatiin hiilimerkki. Ja nyt mä saan käyttää Rock Smashia orjalla. Ja mä saan sen Stealth Rockin, että mä saan heitellä niitä kiviä sinne kentälle. Joo.
muita pelaajia vastaan tuo Stealth Rock on tosi hyvä, mutta että tässä pelatessa tätä peliä läpi se on aika huono. Kun matsit ei ole mitenkään hirveän pitkiä, niin ei totta tarvi heitellä. Sit käydään tästä nopeasti hiilaamassa. Ja lähdetään seuraavaa paikkaa kohti. Vaihdetaan kanssikotka ykköseksi, ettei mene ihan ohi toi turpikki. Elikkä tämä kaupunki on käyty läpi ja lähdetään tonne luolalle, niin Jaska pamahtaa taas paikalle. Ne ihmettelee, että mäkin olen saanut merkin ja lähtee Eterna Cityä kohti. Siellä on toinen sali, se on ruohotyypin sali. Ehkä mun lemppari niistä salijohtajista, sillä on yks mun lemppari Pokemoneista. Nyt ollaan taas täällä tutuun routeella. Täällä mä kouluttelin kassikotkaa 13 lepaseksi. Sitten Jubilifeen ja lähdetään jatkamaan siitä ylöspäin. Ja siellä on luvassa toimintaa. Mut täältä tulee vasta tää luukkeri, jota ei nähty kun mut poistui pätkäkoneelta. Nyt tää on tällään salaperäin poliisi, joka pyörii täällä, sillä on tämmönen hyvä musiikki. Se tuli antaa jotain hyvää infoa ja lähti juokse. Mut tästä kun jatketaan ylöspäin, niin täällä on luvassa tappelu. Nyt tässä on Galaktikin jäseniä, ne haluaa tän tutkimuspapereita sun muita. Ja rouvan rupeekin tässä yhtäkkiä ihmettelemään, että mulla on tää eka merkki, että nää ihmettelee, että mitä helvettä. Että kun pappa ei kiinnosta yhtään, kun sit ollaan ryöstämässä, nyt rouvan jakaa tossa sääntöä ja nyt mä ja Doni päästään jakaa oikeutta noille, hakataan ne muusiksi. Jep, kaksi ipanaa pistää kaksi aikuista kaveria. Maihin. Ne on ihan identtisen näköisiä keskenään, tai älyttömästi peruukin. Tää on siitä erikoin tää Galaktikki, että ne... Niillä ei oo mitään semmoista tiettyä tyyppiä, mitä ne käyttää. Et esimerkiksi tässäkin on nytten Poisonia ja Normal-tyyppiä. Ja että tän on jos pitää katsoa yks semmoinen, jota näitä on eniten, niin näillä on Hook-tyypin Pokemoneja. Tosi paljon tulee näkee Wurmbleä ja Silcoonia, Kaskoonia ja Dustoxia ja Beautyflyta ja tällaista, mutta että ihan mä ainakin tykkään tästä jengistä, niillä on se, siisti se johtaja. Glameo vikaatuu sinne ja sitten on jäljellä enää toi Skunkki. Se kaatuu tästä nyt ihan näin hetkiin. Kuplaa. Ja viimeistellään Quick Attackilla, ettei sillä anneta enää mitään armoa. Plöts. Skunkki on kebappi. Ja sieltä tulee kassikotkalle leveli. HP:tä ja speedia tuli ja... Nää ihmettee... This is madness. Kattonut Spartat ja saanut vaikutteet. Ja nytten on vuorossa ensimmäinen Pokemon kehitys. Kassikotka kehittyy toiseen muotoon. Mä en edes muistanut ollenkaan, että se kehittyy tällä levelillä. Eli äsken se oli pulu, ja nyt siitä tulee isompi pulu. Jonkun näköinen lintuhan toi on. Staravia. Ja nyt sille vaihtui se special ability, että se vähentää vastustajan attackia, kun se tulee peliin. Ja tässä puhutaan, että kun Pokemoni kehittyy, niin ne vapauttaa jonkun tietynlaista energiaa ja noin haluaa sitä. Niin herää kysymys, että minkä takia ne esimerkiksi varastoi sitä energiaa tossa äsken, kun mun Pokemoni kehittyy. Tai miksi ei pöllinyt sitä. Et kyllä näillä on aina välillä järki kohdillaan näillä pahiksilla. Antaa ipanoitten hakkailla niitä pitkin seiniä. Ja sitten lähdetään vetää routeen. Ja sieltä tulee eka vielä TV. Asemalta joku jätkä, joka näki tän matsia, antoi mulle Fashion Cation. Sinne voi laittaa kaikkia härpäkettä, millä voi tehdä kaikki contest
kuvia tällaisia. Niin lähdetään jatkaa tätä routeja yhden tappelun verran tässä jaksossa, että ensi jaksossa jatketaan tää route loppuun. Elikkä siis joo. Siitä tulee eka tappelu. Mitäs sieltä oli luvassa? Sarahilta löytyy Shinxi. Tässä näkyy nyt toi ability, toi intimidate, se laski vähän ton attackia. Joku sen ainoa hyvä arvo on attacki, niin ei enää mitään ongelmaa. Ja wing attackikin teki noin älyttömän paljon damakea ja Jaska on käynyt täälläkin jakamassa oikeutta, kun leeri tulee. Quick attack viimeistelee critical murskaa Shinxin. Se jää keräilliset Shinxiin ja matsi loppui, morjes.